Iisakki on meidän uusin erittäin aikainen kevätvehnä lajike ja tämä on tarkoitettu rehukäyttöön pääsääntöisesti. Iisakki on ollut lajikekokeissa hivenen jopa Helmiä aikaisempi ja taistellut satoisuudessa Helmin kanssa kaikkein satoisimman lajikkeen tittelistä virallisissa lajikekokeissa aika tasapäisesti. Kuitenkin ykkösvyöhykkeellä Iisakki on selvästi satoisampi ollut kuin Helmi ja satoero on ollut jopa 1000 kilon luokkaa per hehtaari. Eli Iisakki soveltuu erityisen hyvin tänne etelään. Iisakin laatuominaisuudet on hivenen paremmat myöskin kuin Helmillä, eli Iisakilla on selvästi isompi jyväkoko, hehtolitrapaino on hivenen isompi ja valkuaispitoisuudessakin on pieni ero Iisakin hyväksi. Ja nämä ominaisuudet tekee Iisakista Helmiä paremman lajikkeen myöskin rehukäytössä.